Millä sillä? Moi moi. Siis sillä niinku, sillä no niin. Niinku in-game voice chatilla. Hello. No en mä tiedä, parempi ehkä tää. Mene pois mun eestä, kun mä... Kiitos. Kestä sen tää. Okei. Tuo on aika genetiikka paito vai? Ei oo. Pallo. Hei, Maispa, kiitos followista ja tervetuloa mukaan. Onks rummi täällä lobis? Ei. Rummilla oli äsken täällä lobis. Mä oon pelissä, mä oon pelissä jo. Sä? Jostain syystä. Miten sä sinne menit? Käynnistitkö peli jo, vai? Siis en mä oon vielä mennyt sinne mestaan. Ai jaa, mitähän mä tänne pääsin. Mä en tiiä. Liivaappa se ja... Pitääks meillä olla equipmentlistia muuten vähän säätääkö? No en mä tiiä, kun en mä pysty ostamaan vielä mitään, että... Mitä voi lisätä vaan? Add. Paitsi että... Eipäs pystykään. Ei näköjään. Joo, mä en osaa ajaa tätä peliä. En mäkö. Miten Maisba menee? Mitä kuuluu? Rumi, liivaappa se nyt jo enää tänne. Koodin näet tossa. 65. Haamu sai rummin. Noni, kiitos. Ready appia ilmeisesti. Kidi appia. Kidi app. Sit mennään. I'm scared. Oi. Ei kai täs ihmeemmin. Nois. Nice. Eli vissi ihan ok. Okeli dokeli maanantaipäivä. Eikä mä oo mitään equipmenttia. Siinä oli, että... Häh? Olihan siinä. Yks kautta jotain. Olisi joo. Toivottavasti ainakin. Objektiivitaulu on tyhjänä. Mitä vittua tapahtuu? Eiks tää loadannu vielä vai mikä täs on? Vittua. No mulla on ainakin niinku loading game 90 rossaa, et ei tää varmaan ihan vielä täysin voimissaan. No hampaat näkyy. Rummilta lähtee prosentti sänittiin. Joo. Joo. Ei tarvinnut kuolla täällä rekas meidän kanssa. Joo, tossa on sitten toi kello, mitä tässä kannattaa jotain... katsoa. Kamaa, kuka haluu mitäkin? Mä voin ottaa vaikka tota... Mä haluun puhua sille takkapäälle. Ainakin kuva pitäisi ottaa. Näin. Sitten pitäisi ottaa likaisesta vedestä kuva. Discover what type of ghost we are dealing with. I'm a member of Team Witness, a ghost event. Capture a photo of the ghost, capture a photo. Dirty water in a sink. What? Miks? Likasta vettä! Mykkä! Sä oot tietysti sille... vuokralaiselle. Tääkö olla rämpyttämättä sitä vittu taskulaa? No mä voin ottaa kameran. No mä otan ton kirjan ja tän... taskulampun. Nooni, okay. Ootteko valmiit? Mennään. Joo. Mitä me meidän... Mulla on... Missä se on? Hävemme... Paitsi ettei sit varmaan tiedetä missä se on. Niin, kun meidän pitää niin. Joo. Jaa. Mulla on EMF, videokamera ja UV. Rekordaako rummi tätä? Joo, rekordaan. Kuuluuko nyt? Rummi ei vastaa, okei. Okay. Kuuluuko? Rummia jännittää. Kuuluuko? Minuakin jännittää. Kuuluuko radiosta mitä? Ei kuulu radiosta mitään. Jaa, ei kuulu mitään. Ei kuulu mitään. No perhän. Meillä ei oo vissiin avainta. Voi vittu, pitääkö mennä ikkunasta sisään? No minä käyn hakkeen. Käy. Joo. Käy hakkeen. Kaukoputki! Tää on ku Rich Beachin talo. Aika kamala terassi. Se on kamala kävelytyyli. Huono valokat. Ja myhy mahaankin on. Maha pystyssä kävelet. No ei mitään. Mitä? Ollaanko valmiita? Ollaan, mennään. Miks me kaikki kävellään, kun meillä olis... kihti?
kaikkea siellä. Ei en näe kyllä niinku yhtään mitään. Mä otetaan sua päähän tällä, niin jos... Kiva. Tosi kiva. Mie nyt juttelen tälle haamulle. Where are you? Ai niin, mut toi ei toimi vissiin. Mikä? Pistä valot pois. Where are you? Joo. Tää sanoo prööt prööt tää radio. Eikö me kuulu tästä? EMF ei voi mitään. How old are you? How gay are you? Anteeksi. Where are you? Hei, siis mulla ei oo taskulamppua, mie enää niinku mitään. Mikä vielä vaan sokko on täällä. Joo, niitä light switchejä voi pistää kans päällä. Joo, mielelläni, kiitos. Oletko huono valo? Okei. Pitääkö sulla olla joku tietty megahertz, että kuulet sen? Mä en itse asiassa tiiä, mä vaan... Se menee automaattisesti oikein. Okei. Okay. Mä oon vaan töissä täällä, niin en mä tiiä. Täällä on tosi huonot valot täällä talossa. Täällä on kyllä kieltämättä. Kuka unohti kaljansa tuohon pöydän? Dammit. Where are you? Mä sain tälläsen. Mikäs se on? Joku tollanen. See. Where are you? Tää näkee vaikeasti tavoiteltavaa tää. Jep. Täällä piti olla joku dirty water bucket jossain myöskin, mistä piti ottaa kuva. No mennään ottaa kuva siitä nyt ensin. Kuva nyt löyä tässä joku. Onko kellä on kamera? Mulla. Joo. Ja mulla on video, mulla on videokamera. Joo, sulla on videokamera ja mulla on tää digikamera. Eikö se ollut tästä sinkin? Tästä? Oliko se tästä se kuva? Otetaan. Pitäis olla siellä likasta vettä. Rummi. Rummi pää tuli tähän kuvaan. Ups. Kaunis pönttä. Joo. Mut tuolla ei oo vettä kyllä, niin ei varmaan siitä jää. Niin. Where are you? Ei ole. Mä oon tosi confused tästä pelistä. Miten tästä vessaan mennä tästä kuvan? Missä sitä vettä? Täällä on ihan puhdasta vettä, kun tästä hanasta painaa. Pystyykö siitä hanasta painaa muuten sieltä? Pystyy. Mut se on kyllä ihan puhasta. Puhasta. Vittu mikä työmaa. Mitäs mä vedän vessa? Tuleeko täältä vikas paskasta vettä? Ei tuu. Joo, täällä taisi olla vielä toinenkin kerros. Täällä tossa. Joo, mä just ajattelin, että mä suuntaan sinne, mutta kun mä en näe mitään. Mitä te olette? Mä löysin portaat, mutta mä en näe. Ota sun valokatkaisia. Me ollaan täällä, missä on tää ulko-ovi. Joo. Okei. Tosi huonot valot. Pioro. Eikö kuulta? Se taisi olla vaan portaat. Ja kokeilin täällä. Tyypit. Sekunti jäljellä. Sekunti! Kummitus alkaa olemaan vihainen nyt. Ai jaha. Mistä sä sen keksit? Where are you? Kävin tuolla rekalla. Where are you? Show yourself, you piece of shit. No miten? Mä haluun nähdä, kun se on vihainen, kun sitten ei edes kiinnosta, että me ollaan. Missä sitä menette? Where are you? Mä oon kellarin. Ei kun ullakolla, joo. Mä... Oh, sori, mä laitoin valot päälle tänne. Siis mie en oo nähny niinku mitään vielä täällä. Joo, ne kyllä on. Itekään. Valot vilkkuu. Vähän. Vitsit sä laittaa ton valot pois. Niin mä kyselen. Mä voin mennä pistään. Joo, vaikka. Joo, kiitos. Where are you? How old are you? So yourself. Ei. Joo. Onko se joku muu kokeilla tätä vempainta? EMF:ssä ei kuulu ainakaan mitään. Ei se kyllä mulle vastaa mitään täälläkin. Hello ghost, hello. Hello.
Mulla on se, se ghost bookki. Pitäisikö se laittaa jonne? No joo. Mä en näe mitään. Joo. Näk kyllä minäkin. Joo, pitäis vaan löytää, missä se ghosti on huoneessa. Where are you? Ei ollut täälläkään. No, on kyllä niinku tylsin ghost hunting ikinä. Oi, Scorps, how are you? How you doing? Hey, Scorps. Hello, ghost. Are you here? Where are you? Where are you? La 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 la. I have no sound, but hope you are having fun. Thank you. Yes. Täällä on joku avain. Mä löysin jonkun avaimen. Okei. Okay. Alakerrassa oli jotain lukittuja. Kuka tiputti lampuja? Multa tippu. Joo, mä tipun. Disconnecti? Joo, tuli. Oi ei! Päästä takaisin. Early access-peli, eikä se nyt ongelmia voi olla. Hei! Ai me tuin EA-peli. Niin, EA-peli. Pääsiin! You played at the asylum yet? No. Listen out for distant sound. Okei. Okay. Emme mene ikinä siinä. Ok. Jos minä nyt vaan refundaan suoraan tämän pelin, niin tätä. No niin, kato. Mistä te olette saaneet olkapäälle tommoset lamput? Onks mulki semmonen? Find evidence of the paranormal with an EMF reader. Okei. Okay. Detect the room below 10 Celsius with the thermometer. You will unlock asylum when you level up more. Okay. Ghost name is Makes Sandra sense. Taylor. Mitä ghost name Sandra Taylor? Oh! Mä luulen, että se oli joku laulaja. This ghost also seems to respond to everyone. You should be able to use its name to anger it and get some paranormal activity. Ah, no mä oon hyvä. Okay. Mä oon hyvä ärsyttään sitä. Okei, no. Ottakaa mitä otatte, niin... Minä no. taskulampun tällä kertaa. Pitutti olla sokkona tuolla ja... No, otan kamera. Kirjan ja... Mulla on tää videokamera ja tää EMF reader. Okay. Cool, sit mennään. Eli se on Sandra Taylor. Sanot sen. Kuulemma. Huua sen nimeä. Sandra! Sandra Taylor, are you here? Onks jollain avain? Ei vittu. Missä se avain on? Pöydällä varmaan. Voispa tässä viikkoa vähän vauhdikkaammin. Niinpä. Excuse me, ei me murtauduta. Me unohdettiin avain, ei hätää. Kaikki on hyvin. Ikkunasta sisään. Ikkunasta sisään. Kivi ensi ja ite perässä. Tai miksei parvekekalusteet sinne. Mekaan. Nyt mennään. Si mennään. Sandra! Sandra, are you here? Siellä suolakurkut kuumottaa minua eniten. Sandra, how old are you? Haluatko sä räpsytellä tätä kirjaa, Sandra? Mietän sen sulle tähän. Sandra? Ai niin, mutta meidän pitäisi tietää, että missä se on se. Puhut sen rummisille. Joo, puhun mä. En oo kuullu vielä mitä. Kun sä et kuullu tässä Discordissa vai muteet sä tää aina? Mulla on click to speak vielä. Jaa. Sandra, are you here? Sandra? How old are you? Ilosi avaimet. Sandra, are you here? En näe vittu mitään. How old are you? Tosta. Ai niin, tote ei voi valoja pitää päällä, jos puhut sille. How old are you? Sandra! Sandra! Mitä tää gameis pork? Hello! Sandra! Asaraja, nauloja. Mm. Mä oon kyllä pakko myöntää, että tää peli ei oo kyllä yhtään pelattavaa luvella tähän mennä. How old are you? Ei tuossa vielä tapahtunut mitään. Niin, no just ei sen takia. Ei oo kuulunut mitä. How old are you?
Minua myös pelottaa tää, koppa, joka merkki on Dae. Dae? Joo. Jossain naris joku. Hello? How to door? Kellari! No, kellari! No sinne! Siellä on varmaan Sandra. Mennään. How old are you? Ainakin täällä jotain urretaan, niin... How old are you? Laita valot pois, jos toi rummi puhuu Sandralle. Mistä on valo? Katkosi. How old are you? Sandra, are you here? No niin, rummi. Sandra! Pala. Sandra, are you here? How old are you? Koita sanoa sillä sen koko nimeä, Sandra Taylor. Koita sanoa vaan se. Sandra Taylor, are you here? Ei kuulu mitään. Sandra? Joo, peli, saatana. Sandra, are you here? Are you here, Sandra? Vittu, että on huono jo lamppu. How old are you? Ahaa, miksi tää peli toimi? Sandra! Me oon aika varma, että me ollaan vaan niinku joku ghost-ryhmä ja sit me trollataan tulee jonne taloihin. Mm. Joo joo, tää kummittelee, sit me ollaan tää silleen... Hyvin mahdollista. Sandra, are you here? How old are you? How old are you? Niin uskon haamuihin tässä pelissä heti, kun mie how old saan are todisteen you? Jostain. Sandra, how old are you? Are you here? Give us a sign. Kyllä nyt vähän... Hei, kliima. Joo, täällä ei kuulu mitään. Sandra, are you here? Kohta suuttuu. Sandra! Sandra! Mietän sille nyt kirjan, vaikka tähän keittiöön. Sandra Johnson! Se nyt sitten päättää, että haluatko se kirjoitella vai eikö se halua kirjoitella? Sandra Johnson, are you here? Pidäpäs hauskaa, Sandra. Hmm. Mä menin jonneen Vittu, kun tässä ei näe mitään. Siis tää lampu, mikä on tässä olalla, niin tää on ihan naurettava. Tää menee ihan kiinni. Kävelet näin pöytiä täällä. Mä näen mitään. Ai. Joo, mä menin yläkertaan. Ai täällä semmonenkin. Täällä käy. Täällä on joku vaatehuone, missä on kenki, aika churullinen. Sandra, are you here? How old are you? How old are you? Mitä mä olen ostanut? Mennään yläkertaa tule. Mistä täällä on yläkerta? En mä tiedä. Älä. Mistä? Mie katsotaan, onko se kirjoitellut mulle mitään. Ei oo. Sandra? Are you here? How old are you? Mutta helvetin iso talo taas. Niin, no. Tääkin oli niinku small mukamas. Voi kiitos, sillä on kieli ulkoon, se nukkuu tälleen. Hei! Täällä on vähän ghost activity. What? Missä? Tai ainakin sää piippaat. Tää antaa ainakin muuta. How old are you? Okei, nyt se hävis. How old are you? Mitä? Sandra Johnson. Are you here? Sandra Johnson. How old are you? Kokeile sinä näitä muut huoneet. Tässä kohtaa piippaa. Tässä on kaksi. Sandra Johnson, are you here? Are you here? Sandra Johnson? Are you here? Sandra Taylor, are you here? How old are you? How old are you? Ei kuulu mitään. Mä näin sen! Anteeks! Ah. Ai mun kurkku! Sori, ruski! Ui saamari! Vittu, tuli vastaan! Saatana hukka! Ai vittu, älkää jättäkö minua tänne, kaverit, hei! Ai. Sandra Taylor! Anteeksi, ruskoa! Sandra Taylor, are you here?
Sandra Taylor! Are you here? Anteeksi. Anteeksi teidän kohdalla. Kiitos, Jakku. Näin. Kiitos klipistä. Tämä on video. Se oli oikeesti tomppa, joka kili. Ai ei vittu. Ainakin herää täällä. Niin. Mitäskö se kirja vie tonne, missä se nyt tuli vastaan vai? No, eikö se nyt tää käytävä? Eikö se tässä käytävällä? Se täs... Joo, se voisi toimia. Joo, no mä en tiedä, oliko se niinku tässä käytävä vai oliko se niinku täällä huoneessa. No mä jätän sen tähän oviaukkoon. Sandra Taylor, are you here? Toinen sivu toinen. Sandra Taylor, are you here? Nonni, jääpä hauskaa Sandra. Sandra? Mulla laittaa tää videokamera jonne. Mutta joo, morjens. Varmi. No, kiitoksia, heippa. Moro. Moi moi.